Oikein hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa uusien leffojen pariin. Eli seuraavana on tämmönen elokuva, kun missä on tämmöistä big isoa draama-elokuvaa, 4 draama-elokuvaa. Ihan loistava. En ole katsonut tätä itse katsonut vielä, mutta ihan loistava. Ihan loistava elokuva. En ole katsonut itse tätä vielä tätä leppaa. Sitten tämmönen, missä on neljä crime-elokuvaa, neljä crimes-elokuvaa. Ihan hyvä. En oo katsonut tätä kaiken, katsonut katsomaan vielä. Sitten tämmönen, missä on tätä neljä action- ja skifi-elokuvaa. Tää oli ihan hyvä, nää oli hyviä, nämä kaksi oli hyviä katsottavia, nämä kaksi. Ihan loistavaa pätkiä. Sitten tämmönen elokuva, missä on Robert De Niro. Tämmönen jopa kuin Godsend. Ihan loistava elokuva. Ja mahtava pätkä. Ihan loistava elokuva. Tämmönen kuin Godsend. Ja sitten tämmönen elokuva kuin Vincent, Agent Secrets, missä on Vincent Cassel. Ja ihan hyvä leffa. Ihan hyvä elokuva. Sitten menemme James Bondin pari, eli Roger Mooren Octopussy. Hyvä, helvetin hyvä Bondi. Loistava Roger Moorea. Sitten menemme taas Roger Moore, Nepalin erittäin salainen, ihan loistava Bondi. Sitten taas Roger Moore ja Kuoleman katse. Ihan loistava elokuva, ihan loistava Bondi, Roger Moore. Lisää Roger Moore ja 007 ei rakastettu, niin ihan loistava Bondi. Ja sitten 007 ja kultainen ase. Ihan loistava Roger Mooren Bondi. Sitten tulee viimeinen Roger Mooren elokuva. Elää ja anna toisten kuolla. Ihan loistava Roger Mooren elokuva. Ja sitten tämmönen TV-sarja kuin Romano TV. Ihan hauskaa huumoria. Ja sitten tämmönen suomalainen leffa kuin Varasto 2. Ihan loistavaa huumoria. Ja ihan hyvä elokuva. Ja sitten tämmönen Walter Hillin elokuva. Southern Comfort. Raivoisa ajojahti. Ja sitten Harrison Fordin tämmönen toimintakomedia. 6 päivää ja 7 yötä. Ihan loistava elokuva. Ja sitten tämmönen seikkailudraama-elokuva, tämmönen kuin Elossa, missä on Ethan Hawke pääosissa. Ethan Hawke on Elossa. Pieni hetki, me kaikki tuolla. Ihan kohta kasi. Jatketaan kohta leffan katsomaan, me kaikki tuolla. Jatketaan leffoja katselua. Eli sitten tulee tämmönen leffa kuin Poikien sota, missä Harrison Ford nuorena. Ihan hyvä elokuva.
Sitten tulee tämmönen länkkäri kuin A Fistful of the Dynamite. Ihan loistava pätkä. Ja sitten tulee tämmönen kauleffa kuin Fredin kuolema. Valen M-Streetillä. Kutonen. Ja sitten tulee tämmönen elokuva kuin Cliffhanger. Kuulun partalla, missä on Stallone. Helvetin hyvä elokuva. Sitten tämmönen leffa kuin Raakalaiset, missä on John Travolta. Ihan hyvä elokuva. Sitten tulee tämmönen kauhuleffa kuin From Hell, missä on Johnny Deppi. Tämä on tosi hyvä kauhuelokuva, From Hell. Sitten tuo Stallonen elokuva, Daylight, Panikki tunnelissa. Ihan loistava elokuva. Sitten vähän tämmöistä komediaa tähän. Scary Movie 2. Ihan hauska elokuva. Sitten tämmöinen suomalainen elokuva. Kohtalon kirja. Ihan hyvä suomalainen elokuva. Kohtalon kirja. Sitten tulee Siikallia. Belly of the Beast. Suomeksi elokuva Pedon kehto. Siikallia hyllykköä. Sitten tulee Liam Neesonin elokuva Taken 2, ihan helvetin hyvä elokuva. Ota pieni sekunti. Sitten Taken 1, Liam Neesonin elokuva. Kolmannen muuta puuttuu tästä, mutta täytyy olla kolmannenkin osa, kun tähdä kolmannenkin on kolmas osa. Sitten tulee tämmöinen leffa kuin Ronin, missä on Robert De Niro ja Jean Reno. Helvetin hyvä. Tuohon jää muuten hinta muuten päälle vielä, kun mä sanon tuota hintaa sanonut pois tuosta päältä. Hinta oli 2 €. Tuossa näkyy hinta. Tuo kulmassa. En sano aina hintaa pois päältä. Sitten vielä kaksi leffaa viimeistä elokuvaa. Eli pari Marvelin elokuvaa. Captain America, The Winter Soldier, Marvelin elokuva. Helvetin hyvä pätkä. Ja viimeinen Marvelin elokuva tämmönen kuin Doctor Stranger, Marvelin elokuva. Tässä oli kaikki leffat tällä kertaa esittely, mutta palataan tuossa jonkun ajan päästä, niin kun ollaan musiikkia. DJ Liven parissa, eli see you later, alligator.